joo, sain noita vehkettä vähän järkättyä. Piti mönkiävi autotalliin, kun ei kehtä kamina eessä pitää bensavekootinta suoraan. Ja sulla on muovit vielä, kun lämpiä, niin ei uskalla pitää. Ja muutenkin haitolla on tuossa, kun on tää talli nyt niin ahas, kaivinkone on tuossa. Tuolla naan peränä, kun se siinä röjöttää vielä pitkään, niin kun sen saapi maalattua. Ei kehtä vie pihalle sitä. Seuraava projekti, klapikonneeseen se. Roska se on. Se on ollut 2 vuotta tuossa haaveena rakentaa. Nyt minä sen teen. Nyt se on pakko saa. Tympäsee tehdä noita halakoja ja sitten menee kaikki sahanpurut sinne sekkaan. Niin. Ruvettapa tekemään nyt tähän väliin tämä. Nythän tähän ei viikonloppuna kerkeä muuta tehdä kuin piirtämään vähän noita kuvia ja pitää paperille piirtää käsin sitten puhtaaksi, mutta sekin on eteenpäin, niin pääsee viikolla käymään rautakaupasta vähän hakkeen rautaa siihen. Mulla ei siihen ole värkkejä, ei ollenkaan vielä. Muuta kuin jotakin lattarauttaa löytyy ja levypalasta löytyy, mutta pitää vähän piirtää ja käydä kyseelleen vähän rautaliikkeestä fiiliksiä, miten se kannattaisi nyt lähteä tekemään. Levytavarasta vai pyörätangosta vai mistä ja miten pitkä sitä nyt tulee ja tuleeko kulumasäätöys ja muuta, niin pitää nyt ruveta vähän suunnittelemaan sitä. Kommenttiakin saapi laittaa. Tyylini mukaan kyllä kuuntelen kommentteja, ei siinä mitään. Pahvia kävi hakkeen samalla joku Ikean laatikko, niin pitää ruveta piirtelemään vähän kuvia tuossa. Kerrankin on Ikeasta jotta hyötyä. Ja tosiaan tuolla on nuo laakeripukit tälle kärkipyörälle ja siinä on nuo pultit. Näihin pulttien kantoihin se pitää kiinnittää ja tämä kärkipyörähän liikkuu sitten tällä vanttiruuvilla tai tällä säätöruuvilla, millä kirittää tämä hihna. Ja toisella puolella on samanlainen vanttiruuvi, kiristysruuvi, niin saa säädettyä myös se suoruuden tälle hihnalle. Ja näihin pystyy pistämään nyt kiinni minun mielestä sen systeemi. Tuo aika tukevassa kotelossa tuolla tuo runko. Ei kyllä varmasti aina jälkeen. Ja näissä pulteissa ei ole mitään säätöä enää. Niin pystyy noihin kiinnittämään. Se pitäisi vain tästä ajatella jonkunlainen kulma tälle systeemin. Koska miten pahvi? Pahvi nyt se paremmin. Tämä on aika kapia tämä hihna. Onko tämä 150 vai 170 leveä tuo? 150 hihna, aika kapia hihna. Ihan toimivahan tuo on ollut, ei siinä mitään. Vaikka se onkin kapia, mutta annahan leveämpi osi parempi. 26 senttiä on näiden väliin. Täällä on sitten 36 senttiä on tämä ylälevy. Se varmaan saisi olla se roskakaakalo sitten. Joku tommonen 35 senttinen. Niin se voisi olla 40 senttinen kaakalo. Tuota, miten pitkä se pitäisi olla, niin olisiko tuossa mitta tuo? Tässä kun se roekkuu tässä alapuolella sitten. 57 senttiä on nyt tämä pahvi tuossa. Niin se voisi olla ainakin se 60 senttinen se roskakaukalo. Jopa 70 senttiä. Jos se on 70 senttiä pitkä, niin varmaan se olisi ihan hyvä. Kerkee tippumaan ne roskat siihen, mutta se painaa sitten. Se on melko pitkä tää kuletihin. Kolme 40 on pitkä tämä hii. Melko pitkä. Ja tämmönen vääntää tätä konnen runkoakin jo tulee ihan mukavasti. Niin. Sitten kun se nokka tulee tuohon, niin sehän on yli 4 metriä pitkä tämä hihnastosi. Tämä on sitä caddy-suunnittelua sitten tämä, eli cardboard assisted design. Onko tämä computer accident designia, eli
virheellisesti suunniteltu. Siinä olisi jonkunlainen muoto, millä lähtisi tulemaan tämä kiinike. Kiinike ja tuota... Oho, tuossa on pultin paikka. Tuosta lähtisi tuommoinen leikkaus. Tuolla on jo tuommoinen leikkaus. Ja tuohon tulisi jonkunlainen ramppi sitten alaspäin tälle kiinikkeelle. Se menee sen seulan alle, menee sitten tämmönen kiinike. Se kapenee sitten tuonne päin tämä kiinike. Tuohon panisin, niin... Tuossa kulmassakaan se pitää olla. Mutta kyllä vielä jyrkemmässä kulmassa tuonne päin. Varmaan se pitää. No se säädettävyys olisi kyllä hyvä, mutta vitsi kun mä en sitä kyllä keksi, että miten se teki. Tuossa on ensimmäinen tämmönen malli. Tuohon voi jatkua pitemmällekin vielä, pitää semmoista levyä vaan sitten olemista leikata. Tuossa olisi tuo kulma olisi nyt tuohon hihnapyörän nokkaan sopivasti. Tehdäänpä toinen samanlainen. Katsotaanpa minkälainen tästä tuli. Tuo pahvi kestä isoa kirimistä, mutta pikkusen ei tuo laakirjoissa rempuuta siihen. Se on siinä. Tämmöset sarvet siinä on. Tukevaa pahvi paksua oli. 4 mm pahvia. Saisiko ne tehdä 4 mm levyistä sitten? Tämmönen. Jos vähän tukevampi. Vaan 3. Eihän tää pahvi nyt voi verrata levyn jäykkyyteen, mutta tämmönen kulmamuoto täällä, niin se tukkee tuonne päin, kun tässä vääntää, niin tulee tukea. Nämä pitää varmaan pitemmät nämä sarvet sitten, mutta... Ja täällä on siis sitten se kaapa. Tämmönen näin. Tuommoinen kaapa. Tuossa pitää olla rakoa tietenkin ja puut lentää tuohon. Siinäpä se olisi kaukan. Eikö? Tämä oli ei nyt asia. Nyt se meni suorempaan. Katsotaan, jääkö tuohon pillaan yhtä. Tuo hiihi. Pyöriikö tämä täältä? Pyöri. Ah, tuo se sitä menee. Katsotaan, tuommoista kaukaloa se pitäisi ruveta tekemään. Nämä pitää selkeästi tulla pitemmälle tänne. Jos tämä olisi noin 60 senttinen, se tulee 70 senttiin, niin kyllä nämä saa tulla 60 senttiin asti tämä kiinike. Entä tuo kulumaa sitten, onko tuo hyvä tuo kuluma? Se, että miten tuohon teet tuon säädön, että tuota pystyisi näin liikuttamaan, en tiedä. Tuommoista mä vähän siihen haaveilisin. Pyörötangosta tähän ritiille. 2 sentin rakoon tai 3 sentin rakoon niiden pyörätankojen väliin ja ritillä tehdään tänne. Ja... Tämähän voi tehdä levyistä nämä siivekkeet tai ritilästä nämäkin. Niin se on samaa tehdä niistä pyörätangosta tuo kaukan. 70 senttiä ehkä pitkä ja olisi silloin jonnekin tuonne asti. Nuo pitää olla pitemmät. Sitten tänne, kun se tehdään niistä tangoista se pyörätangosta tämä häsmäkkä. Tänne alapuolehan pitää tehdä lattaraumasta tämmöset U-mallin tämmöset kiskot. Se lattarauta on niinku pystyssä. Ja se lattarauta sitten upotetaan tähän tukkeensa. Ja ainakin 3 semmoista U-rautaa tehdä tänne pohjalle. Ja vähintään 2 lattarauttaa upottaa tuohon. Jos tuossa menee semmoinen lattarauta pystyssä, vaikka 3 mm lattaraumasta tämmöinen pysty U-tanko.
Sehän tuohon tuommoinen... hahlo. Jos tuossa on vaikka toinen hahlo. Niin se lattarauta vaan uppoo tuohon hahloon sitten tuossa. Joku semmoinen. Mä nyt nostan tämän häsmäkään ylös, niin katsotaan tuo kulma vielä. Tässä asennossahan se ei oo. Tuossa kulmassahan tuo kone ei yleensä ole. Kyllä se yleensä on pystymässä, varsinkin kun säkki tehdään, niin se on aika pystyssä silloin tuo. Onko tuo liian loiva vielä tämä pystyn? Eihän tuo onnistunut, hei. Eihän tuo toiminut, tuo minun kuluu. Kyllä säkkiin kun tehdään halakoja, niin kyllähän se tämmöisessä kulmassa alakkaampi tuo kone muuten on. Äkkiä, kuule äkkiä. Säkit, tuommosia. Mitähän ne olisi uko kaulan korkuveella, niin tuokin pitää olla siellä. Niin jyrkemmässä kulmassa kuule sapi olla vielä tuo. Mutta tuommoinen designi siinä voisi olla. Tuosta vain jyrkempään kulumaan alaspäin tuo. Muuten se kassaa puut tuonne levympään. Levy päälle. Ei siinä mitään. Mun pitää nyt yrittää saa viikonloppuna tämä piirrettyä jollain tavalla puhtaaksi. Saa heittää kommenttia, mutta pitää ensi viikolla saa rautoja siihen ruveta jo hommailemaan. Niin pitää saada kuvat tehtyä, että tietää mitä materiaalia homma. Minkä mittaista ja levyistä materiaalia ja levyn palasia, pyörätangon pätkiä, mitä nyt löytyykään, niin saapi hommattua tuo. Siksi pitää saattaa malli nyt tehtyä, jonkunlainen kuva tästä, että pystyy sitten leikkelemään. Katsotaan kerkeenkö viikolla hakkeen, mutta yritän ainakin. Joo, ei tämän kummempia. Se on tässä. Moro!